I like to dance. You may be the heavyweight champion of the world. You may be a socialite with a long string of pearls, but you're gonna have to serve somebody. Gonna have to serve somebody. Well, he may be the devil, or he may be the Lord, but you're gonna have to serve somebody. Tervetuloa mukaan Sohvalla-ohjelmaan. Tänään kanssani täällä istuskelee Hannu Marja Kangas. Tervetuloa, Hannu. Kiitos. Sinua voisi tituleerata musiikkimieheksi, mutta se tuntuu pikkusen kapealta ilmaisulta. No kyllä, tietysti tilanteen mukaan voi niin kuin tituleerata miten haluaa. Yleisimmin mua tituleerataan vaan Hannuksi, mutta tähän mun historiaan mahtuu monenlaista. Esimerkiksi 20 vuotta olin IT-alalla ja tein tuotekehityshommia ja suunnittelijasta osastopäällikköä asti, mutta sydämen palo on aina ollut tähän musiikkiin, niin kyllä tämmöinen musiikin monitoimimies, on se sitten soittamista, tuottamista, miksausta, äänittämistä, niin sen mielelläni liitän toimenkuvaani. Ja eikö se ollut niin, että insinööriopinnot kiinnostivat nimenomaan sen takia, että miten jostain syntikasta saadaan ääni, vai miten se meni? No se meni itse asiassa, liittyi kitaraan, kun mä jossakin vaiheessa rupesin kitaraa soittamaan ja sitten sähkökitaraa ja rupesi kiinnostamaan, että miten nämä kitaran lisälaitteet toimii, niin kuin särypedaalit ja tämmöiset. Ja lukiossa sitten, kun mietin, että mikä on semmoinen sopiva ala, niin päädyin sitten hakemaan ja pääsinkin opiskelemaan Oulun yliopistoon sähköosastolle diplomi-insinööriopintoja, eli musiikista se tämä linkki sinnekin liittyi. Aivan. No ihan pienestä pitäen olet ollut näissä musiikkihommeleissa ja perheenkin puolesta isän kiertävän evankelistan kutsumuksen myötä, niin on tullut nämä seurakuntakuviot ja musiikkikuviot siellä tutuksi. Joo, kyllä pitää paikkansa, että mulla tämä soittoharrastus alkoi ihan perinteiseen tyyliin Aaronin pianokoululla, pianolla, jonka isä osti, ja kävin sitten kanttoriopissa ja tein jopa alle 10-vuotiaana 2 ensimmäistä sävellystä pianon kanssa, jotka vieläkin muuten muistan ja osaa. Ja soittamalla toisen näistä sävellyksistä pääsin sitten musiikkiopistoon, mutta siellä musiikkiopistossa sitten haluttiin viulista ja oppilasorkesteriin, niin mulla se piano vaihtui sitten viuluun ja klassista viulua sitten opiskeli 4 vuotta. Mutta tosiaankin sitten jossain vaiheessa olin sitten innostunut tuosta kitaran soundista ja soitosta, ja kun isä sitten osti yhtenä jouluna mulle kitaran joululahjaksi, niin sen jälkeen oikeastaan sitä kitarasta tuli pääsoitin ja isäni komppailin, kun isä kiesi monessa eri kokouksessa opettamassa sanaa, niin se oli mulle sitten, aina kun vedettiin semmoinen 20 minuutin setti siinä, niin tuli soitettua aika paljon sitä kitaraa ja sai niin kuin varmuutta ja myöskin sitten vähän juurtumista tähän hengelliseen puoleen. Aivan. Niin, miten se uskon elämä löytyi henkilökohtaisesti, että oliko ihan kodin peruja vai minkälaisen ratkaisun olet itse tehnyt? No kyllä se oli kodin peruja, mutta tavallaan siinä oli tietyt epäilykset, oli tietenkin sitten siinä murrosiän kynnyksellä, mutta kyllä tämä henkilökohtainen päätös, niin tämäkin lähti niin kuin siitä, että oli tämmöinen Jeesus rock-yhtye The Sheep, joka täällä kiersi evankelioimassa, ja muun muassa muuten Hurstin veljekset perusti tämmöisiä yhtyeen kuin Jumalan tähdet. Ja tänne tuli suurta semmoista herätystä, ja uskoisin, että One Way Mission, niin tavallaan jatke 80-luvulla tuli niin kuin tavallaan tämmöisen katuevankelinen herätyksen myötä. Niin tämä Jeesus Rock-yhtye Sheep, niin se soi kaikilla radiossa ja teki mulle semmoisen positiivisen vaikutuksen, että se oli niin kuin viimeinen este, mikä pidätteli, että en olisi tullut kunnolla uskoon. Että mä ajattelin, että kristittyhän voi nähdä tämmöistä hienoa ja energistä musiikkia esittää. Ja
suunnilleen niitä aikoja sitten oli että tein ihan henkilökohtaisen ratkaisun seurata Herraa. No nyt on vuodet vierineet ja aikaa kulunut. Millä tavalla uskoasi tämä elämä on haastanut? Onko ollut tilanteita, haastavia tilanteita? Ja onko tullut näitä tämmöisiä kysymyksiä, että auttaako se Jumala ja miten olet kohdannut näissä tilanteissa Jumalan apua? No oikeastaan mulla on ollut aika vahva sitten se luottamus Jumalaan koko ajan, mutta sitten tietysti jo elämän varrella on huomannut, että kaikki ei mene niin sanotusti Strömsössä, että on ollut paljon tiukkoja tilanteita ollut elämän varrella ja yleensä on huomannut, että sitten, että jos on vähän niin kuin pikkusen lipsunut siitä syvästä Jeesuksen seuraamista jonnekin sivupoluille, niin kyllä silloin aina Jumala jollakin tavalla pysäyttää ja palauttaa takaisin polulle. Mm. Että kyllä näitä tilanteita on kyllä aika monia. Monia ja on kiitollinen, että on aina kuitenkin saanut tarttua siihen hyvään toivoon, mikä tässä uskossa on. Onko jotain erityistä tapahtumaa tai tilannetta, jolloin erityisellä tavalla olet kokenut Jumalan väliintuloa ja auttamista, apua? No kyllä sanotaan, että semmoisia tapahtumia on esimerkiksi, että joskus sataisen vauhdissa vetäisin ojan puolelle autolla, mutta onneksi oli talvi ja oli tulla pohjoissa semmoinen loiva lumipenkka, niin tajusin sitten jälkeenpäin, että tuossa olisi voinut käydä huonostikin, mutta siinä ei oikeastaan käynyt mitenkään, että lumipöllys vaan ympärillä ja tajusin sitten, että ei tarvi sitten silloin kun seurataan Herraa, niin tulee mitä tahansa eteen, niin kyllähän meistä pitää huolen. No sitten ihan silloin pikkupoikana olin vanhempien mukana 6 päivän sodassa ja olin silloin 7-vuotias vuonna 1967 Israelissa. Ja oltiin pommisuojassa 3 päivää. Jordanian raja oli 500 metrin päässä ja sieltä selvittiin. Ja kyllä jälkeenpä olen miettinyt niitäkin tilanteita, vaikka ehkä niin nuorena poikana niin osannut sillä tavalla pelätäkään. Että kyllä se näki olla Jumalan varjelus mukana. Mä päätä en lepoa löydä, rauha en saa. Mä päätä en lepoa löydä, rauha en saa. Kalinnun radan toiselta puolen. Unohtaa voin kaiken huolen, jos pääsisin kotini kerran tähtien taa. Mä kullassain onnen kelten luona, niin ihanaa. Mä kullassain onnen kelten luona, niin ihanaa. Jos päälle portit aukenee mulle, mikä riemu ois vaiva tullee, jos pääsisin kotini kerran tähtien taa. Jumala on kaikissa tilanteissa varjellut ja johdattanut. Ja kyllähän sä olet ollut aika semmoinen räväkkä käänteissäsi myöskin. Nokialta sanoudut irti ja sydämessä oli pallo tehdä musiikkia ja varma työpaikka vaihtui epävarmaan muusikon ammattiin. Joo, kyllä pitää paikkansa. Että silloin 2000-luvun alkupuolella sitten jättäydyn tosiaan hyvistä IT-alan hommista pois. Ajattelin, että elämässä voi tehdä jotain muutakin. Ja kun aina oli ollut palo tähän musiikkiin, niin rupesin sitten musiikin tuottajaksi ja studiomieheksi.
Miten se kaikki sai alkunsa? No kyllä se sai alkunsa, että siitä, että mä ensinnäkin jo 3-vuotiaana mua rupesi kiehtomaan tämmöiset kelamankat ja äänittämiset. Ja sitten kun mulla tuli tämä soittoharrastukset, niin mä rupesin pikkuhiljaa äänittää itsekseen. Ensin 2 nauhurin välillä ja kokeilin säästää komppia, sitten soittaa soolua ja välillä vähän laulamaan. Ja sitten tuli nämä 4-raiturit ja muut. Ja mua on aina kiinnostanut tämä studio tekeminen ja taltiointi. Ja kyllä se oli niinku palavana mielessä sitten silloin, kun jättäydyn sieltä Nokialta pois, että tämä on nyt semmoinen, mitä mä oikeasti haluan tehdä. Mikä on tärkeää hengellisessä musiikissa? No mun mielestä tärkeintä hengellisessä musiikissa on se avoimuus ja rehellisyys, että sitä tehdään sydämestä eikä minkään ulkoisten tekijöiden paineesta, että mun mielestä niin kuin ei pidä kahlita. Minäkin olen nähnyt sen ajankohdan, jolloin on 70-luvulla ja vielä 80-luvullakin on sanottu, että minkälainen musiikki on uskovaiselle sopiva ja mikä ei. Mutta mä sanoisin se, että kaikki musiikki, mitä tehdään sillä asenteella, että tehdään niin kuin Jumalalle ja kiitollisena Jumalalle, niin mun mielestä se on niin kuin lähtökohta sille, että kyseessä on hengellinen musiikki. Eli pätee varmaan koko meidän elämään, että me voimme kaiken, mitä me teemme täällä elämässä, tehdä niin kuin Jumalalle ja pyytää hänen johdatusta ja apua siihen, juuri näin, mitä ollaan tekemässä. No tämä on mielenkiintoista. Ja Jumala on pitänyt teidän perheestä huolta. Sinulla on vaimo ja 2 lasta ja studio Loviisassa. Ja edelleen samat kuviot jatkuvat. Mutta teet myös omaa musiikkia. Joo, kyllä. Mä jonkun verran olen sevellellyt ja sitten myöskin omille artisteille on tehnyt musiikkia. Ja sitten mulla on ollut erinäisiä kokoonpanoja sitten ja bändin kanssa esitän silloin tällöin musiikkia. Että ei se pelkästään tosiaankaan sitä äänitys- ja miksaushommaa ole, vaan kyllä mä tykkään soittaa ja laulaa. No mikä on tärkeää nyt, jos ajattelet elämää tässä ja nyt, niin mitkä asiat ovat tärkeitä sinulle? No kyllä se on se, että kyllä se elämä kannattaa niinku rakentaa siihen Jumalan sanan pohjalle. Että mä oon ihan nuoresta pitäen mä lukenut Raamattua ja on ottanut tavoitteeksi, että sieltä löytyy vielä paremmin tietoa kuin googlettamalla. Että sieltä se lähtee se peruspohja. Ja myöskin musiikin tekemisessä. Aivan. Eli voisi sanoa, että se kutsumus on ollut tämä palvelutehtävä musiikin parissa. Kyllä se minun tapauksessa näin on. Ja vielä on aikaa jäljellä toteuttaa kutsumusta ja mennä eteenpäin. Kyllä, ja nimenomaan se toinen puoli sitä asiasta on se, että ei pidä liikaa katsella taaksepäin, ja eikä myöskään huonoihin olosuhteisiin, että meillä on nyt haastavia aikoja ja eletään, mutta kyllä mä ainakin haluan pistää katseen eteenpäin, enkä liian kauas, vaan sopivamman verran tuohon lähelle eteenpäin ja jatkaa matkaa eteenpäin. Mitä odotat ja toivot tulevaisuudelta? No kyllä tietysti niin kuin kaikki me muutkin niin odotetaan, että vähän tämä maailma taas avartuisi näistä koronarajoitteista. Mutta kyllä mä tietysti odotan, että nämä koronakriisikin niin kuin yleisesti ihmisille toisi ehkä näitä hengellisiä asioita sitten lähemmäs ja mietittäväksi. Ja sitten, että ihmiset tajuaa, että kyllä sieltä niin kuin lopultakin se tuki ja turva ja oikeat tavoitteet ja määränpää löytyy. Kiitos haastattelusta, Hannu-Maria Kangas. Kiitos. I'm gonna change my way of living. Lord, I wanna try to do the things that I
gonna change my way of living. Lord, I wanna try to do the things right. I've been doing the wrong things. Yeah, it's all about my life. Can't sleep at night. Oh, just can't get along now through the day. Can't sleep at night. Oh, I just can't.